Se on Matella täällä taas. Nyt on hyvä mennä, kun on egomania. Mä flippaan täällä ihan täysiä. Nyt mennään. Nukun päivisin skriivaa ja kuuntelen biittejä yöt. Tienaan kuunteluilla eli fanit hoitaa mun työt. Mun psyyken väliin levii, mut nautin siitäkin kun musan teko. Mä vedän tätä jatkos niin, että et ees huomaa mun ego. Kaduttaa ne sekoilut ja videot, mitä tuli tehtyä. Anna silti pala täysiä, eikä tää voima voi koskaan ehtyä. Mä en enää peleile, vaan oon tosissani. Siisti huomata, et jokainen kuuntelija on mun fani. Ja lääkkeenä egomaniaan taas uus piikki. Ja sitä en häpe lainkaan. Kyl me hei pärjätään tän lainkaan. Ha, pärjätään, kyl me pärjätään, joo. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Olin jo lopettavani, mut järkeen sai puhuttuu muutama fani. Kaupungit vaihtuu ja frendit siinä samalla kahvila. Ja iki oma studio unelma paikalla, se on totta. Ja heitterit on jo pinna alla niinku Estonia meren pohjassa. Se laiva vaan uppos, vaikka metsi oli ohjassa. Lääkärit on vaan lääkeyhtiöiden kätyreitä. Lääkebisnes on kusetusta, sääliks käy jo heitä. Jokainen diagnoosi on tehty siksi, että lääkkeet myy. Raha tehdä siinä on sen syy. Mä nautin ja elän tätä täysiä aina. Vedän niinku kingi eikä mua huolet paina. Ei paina, yeah. Tää tullaan. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää juttu lähti ihan kunnolla käsistä ja paisuu. Tykitän niin luja, et jalkoihin jää pari muuta räppäriä vaisuu. En tullut silti uhoma, en sun juttus tuhoma. Olin niin leveleillä, että jouduin väliin lataamaan. Lääkäritkin sanoi mulle vaan, että anna palakkaamaan. Lopettaminen ei tuu vielä aikaa. Mä oon täällä ja luotan tähän taikaan, yeah. Tähän taikaan, yeah. Suomesta suomen kielellä, tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä, tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä, tää on rappi kaks suunta sella mielellä. Tää on rappi Suomesta suomen kielellä, tää on rappi kaks suunta sella mielellä.